Hei, minä olen Kalliovarma Harri kiinteistömaailmasta. Nyt ollaan Sappeen matkailualueen Ski In, Ski Out -alueella. Täältä löytyy kiva paritalohuoneisto, niin omaan vapaa-ajan käyttöön kuin sijoitukseen. Lähdetään katsomaan. No, miltä se näytti? Voisiko tämä olla teidän ympärivuotinen vapaa-ajan asuntonne? Tilaa oma yksityisesittelysi, niin nähdään. Ja paritalossahan on kaksi asuntoa. Eli voit ostaa koko tämän kiinteistön.